Kääntäkää jakkaroita tänne päin, kun estraadi on täällä. Joo, tää ei ole pohjalaiset näytä. Tässä ei ole Antti Hankaa eikä Häjyjä, mutta tässä on kaikenlaista muuta. Huipputaiteilijoita, huippunäyttelijöitä, Etelä-Suomen parhaita. Kohta tulette huomaamaan. Joo, estraadi on täällä. Tuo Jussi kysyi, että onko tässä mitään pohjalaista tässä touhussa, niin mä sanoin, että kyllä tämä alku ainakin, että tämä on tämä metsäaukio, jonka tässä näette, niin tämä on Kauhajoen Päntäneen kylä, että siitä Päntäne-Sidi, ihan Päntäneen keskeltä 2,5 kilometriä koillisi on tämä, kyllä kaikki tietää sen, upea metsäaukio ja näin. Tässä on estraali, niin nyt tarvittaisiin tänne esirippu paikalle. Joo. Tähän keskellä, niin esirippu on siinä keskellä, joo. Ja sitten, jos menee hyviä näyttelysuorituksia, niin saa antaa aplodeja tässä. No niin, noin, hyvä. Tänne viereen, tähän näin. Joo, kasvot tonne yleisempään. No niin, ja nyt esirippu aukeaa. Menette sinne tolpan taakse, molemmat taakse, ihan sinne. Noin. Ja esirippu sulkeutuu. Tarkkana. Esirippu sulkeutuu noin. Tuossa oli teknisesti se liuku aika hyvin, mutta todella tönkkö esitys. Sen takia, että esirippuhan aukeaa näin. Ja nyt, joo, rauhallisesti. Nyt esirippu aukeaa. Siinä on, joo, noin, hyvä. Nyt siinä on otetta. Ja esirippu sulkeutuu. Joo, tämä on hyvä. Nyt alkaa mennä hienosti. Nyt me aukeaa vielä kerran, että saadaan näytelmää lisää. No niin, ja sitten Kedon kukkaset. Olkaa hyvä. Tervetuloa. Aplodit. Saattamana tulee Kedon kukkaset tänne. Joo, saatte ottaa jakkarat siihen, on helpompi olla. Kedon kukkaset tulee tänne näin. Ja esirippu menee sinne tolpan taakse. Ota jakkara jaksata. Kukkaset kukkii, siis kukkaset kukkii näin ja lakastuu näin. Kukkaset kukkii näin ja lakastuu näin. Ja nyt tässä on semmoinen homma, että meidän on pitänyt olla... Meidän pitää tehdä vähän semmoista roolitusta sen takia, että nuo poliitikot vienyt meidän tämmöistä huipputaiteelta määrärahat. Niin meillä olisi ollut aikaisemmin täällä oma bändi ja oma kuoro ja sillä lailla, mutta nyt tässä tapauksessa niin luonnon ääni tulee sekä esirippu että kukkaset. No, hyvä. Ja aplodeja siellä toi. Ja lähekkäin kukkaset menee niin kuin kimpuksi noin. Ja samalla kun menette lakastutte näin, mutta kun nousette kukkaan, hyvä, noin se alkaa olla. No sitten seuraavaksi meillä pitäisi olla niin kuin aina tämmöisellä aukeanlaidalla honka. Jussi, tuohan tänne. Siinä on, siis honka pitää aina olla ja honka tulee tänne sitten. Se on komea, upea. Sieltä tulee Jussi Honka, tulee valtavien aplodien saattelemana noin. Jussi tulee tähän ja samalla kun Jussi nostaa oksat ylös, anna se alaoksa olla. Oksat ylös noin. Aplodeja tulee varmaan, hienoa. Sitten pitää saada hongan kolistaja. Rami, Rami on hongan kolistaja. Sen takia, että tuolla kaikissa maatalouspiireissä on hongan kolistaja. Ja sitä saa sieltä sitten nämä metahoitoyhdistykset lainata. Ja tämä hongan kolistajan tehtävänä on kolistaa honkaa, jolloin kun hän tarkalla sävelkorvalla kuulee, että jos se on laho tai ontto, niin se kaadetaan polttopuuksi. Mutta jos se on terve
tämmöinen kelo. Niin se myydään kallilla, siitä tehdään pohjoisen hiihtokeskuksiin, niin näiden vakuutusyhtiöiden ja työmarkkinaihmisten näitä helvetin upeita mökkejä. Ja niin sitten miehet käy siellä keväällä juomassa ja ulkoilemassa ja virkistäytymässä. Niin ne käy. Minä olisin mieluummin kyllä nyt. Sieltä Hongan kolistaja. Käypäs sinnemmäksi vähän. Ja Hongan kolistaja. Asti joka ilta ja aamu 1-7 lehmää. Neuvostasoinen Hongan kolistaja, Tuha kolistaja. No niin, ja nyt Hongan kolistajan kaksoisrooli on se, että hän on yhtä aikaa huuhkaja. Kun kolistat, niin huhu. Ja Hongan kolistajan kaksoisrooli, käestä kolistat sitä. Ja Hongan kaksoisrooli on se, että kun hän kolisee, niin sen päälle hän 2 kertaa aina kukkuu. Kolista, huhu. 2 kertaa, et sinä et kukuu. Sulla on ihan hirveä äänikin. Niin. No niin. Pitääkö? Nyt katsotaan tätä miehitystä läpi. Täällä on esirippu, Kedon kukkaset, Hongan kolistaja ja Honka. Nyt meiltä puuttuu vielä tästä tämmöinen kuin Pohjanmaalla ollaan, niin siellä on kylää kohti ainoastaan semmoinen yksi juoruämmä. Savossa niitä on 2 ja 3kin. Se on pyryharakka. Tuu Armi, tuu. Armi tulee pyryharakas. Tämä on, pyryharakka hän on harakka ja hyvin kaunis, mustavalkoinen, upea lintu, mutta upea, joo, pyryharakka tuli paikalle. Ja kauhea juoruämmä siis. Siinä nyt, ota vaikka tuoli tänne siksi aikaa, niin joo. Joo. No? Joo, siinä. Tämä on pyryharakka, se on kaunis, mutta kun tämän pyryharakan äiree oli Porissa Kirjuriluodolla Jatseissa, sen äireen, niin se meni niin läheltä yksi semmoinen variskollikka. Se sen verran sipasi, että muna siitä lähti tuleen. Ja tuleeko se muna ensin vai jälkeen? Vai miten se niillä elukoilla menee? No niin, anyway. Siitä tuli sitten tämmöinen kaunis harakka, mutta helvetin huono lentotaito, niin kuin variksilla on tämmöinen. Ja se vaakkuu kuin varis, niin otetaan kerran tästä. Pyryharakka, huonolla, tuonne laittaa ja takaisin. Huono lentotaito ja vaak. Mitä sanotte? Ja takaisin tänne. Tämä juoruämmä, niin sitä ei uskalla kukaan oikein vastustaa sen takia, että se tietää kylän miehet, kaikki, jotka viinaa keittänyt ja vieras käynyt. Naiset vaikka yrittää teeskennellä hienoa, niin kun ne on ollut Ruotsin retkellä, niin pyryharakka tietää ihan tarkkaan, mitä siellä oikeasti tapahtuu. Niin siinä on kellään ei ole sellaista vastustusmekanismia. Hän menee jonnekin taloon, niin hän ensimmäiseksi ilmoittaa, että kylläpä oli tuolla edellisessä talossa paljon veteen laitettu vähän poroja. Se takaa sen, että kultamokkaa tulee ja kropsua pöytään. Kropsu on härmä Suomi-sanakirjassa on pannukakkua, kerrotaan näin täällä Savossa. No, pannukakkuut on varmana ja se lähtee ja sillä lailla. No niin. Ja nyt esirippu sulkeutuu. Noin. Näytös alkaa. Esirippu avautuu. Kukat nousee kukkaan. Luonnon äänet herää sieltä. Hongan kolistaja kolistaa. Honka kolisee ja kukkuu päälle. Kuka se silloin tuleekaan sinne paikalle? Neito tulee paikalle. Hän taluttaa polkupyörää tullessaan. Ja asettaa polkupyörän Honkaa vasten. Honka kolisee ja kukkuu. Hirveä ääninen honka. No, sitten tulee tilanne, että neito hyräilee, koska tässä tämmöisestä pienestä näytelmästä on tarkoitus lähteä kehittämään musiikkinäytelmää,
ja kenties musikaalia. Tämä nimi on jo valmiina. Tämä on, jos tuolla kerta Lapualla saa huutamalla ooppera, niin kyllä täällä saa laulamalla musikaali tehtyä helposti. Ensimmäinen kappale, mitä Neito hyräilee, on Dirlamdaa. Se on Kuju Hyttisen hieno kappale. Ja tämä Hyttinenhän on niin kuin tarkka opetusneuvos tietää varmaan. Se on diminutiivin muoto sanasta hytti. Hyttinen, pikkuhytti. No sitä hyräillään ekaaksi. Sitten kun tämä on valmis ja meillä on keikkakalenteri täynnä, niin nämä osataan aina kaikki laulut kokonaan. Seuraavaksi siellä hän hyräilee Danin kappaletta, vaikka vuokse sun surun suuren sain kestä, vai miten nyt menikään, niin Danin nykyinen, häntä 60 vuotta nuorempi tyttöystävä ei muista tätä kappaletta ulkoa, mutta tämän tyttöystävä isoäiti muistaa, kun se levytettiin. Ja ihan hyvä kappale. Sitten seuraavaksi tulee Katri Helenan Katson autiota Hiekkarantaa, ja tämä ei ole syksyinen Kalajoki, vaan tämä on etelänmaista ja ihanaa romantiikkaa ja näin. No nyt, että saadaan tätä vähän syvennettyä, tätä musikaalista puolta tässä, niin meidän pitäisi porukalla ottaa tähän vähän niin kuin semmoista pohjaa. Tämä on interaktiivinen vaihe, joka on maailmalla muotia, että näyttelijät ja yleisö pelaa yhteen. Joskus jopa vuorosanoja ja näin poispäin. Nyt otetaan sellainen vanha suomalainen valssi kuin Metsäkukkia. Se lähtee, siinä on helpot sanat. Metsässä on kukkia, kukkia on metsässä, metsässä on kukkia ja kukkia on metsässä. Ja nyt lähdetään kolmannella. Metsässä on kukkia. Kuka otti varaslähdön? 1, 2, 3. Metsässä on kukkia. Kukkia on metsässä. Metsässä on kukkia. 6. Nämä on pohjalaisten pikkujoulut, eikä mikään Kuopion mykkäkoulun, Kuuromykkäkoulun iltahartaus perkele. Eli nyt lähdetään laulamaan. Katsotaan. Sillä ei ole mitään väliä, mihin se sattuu, kunhan on paljon ääntä. Musiikki on yleensä semmoista, että jos se sattuu ihan kohdalleen, niin siellä on 2 puolta tilaa. Se kun vetelee täysillä kuin armeijan lauluissa. 3. lähtee Metsässä on kukkia. Metsässä on kukkia, kukkia on metsässä. Metsässä, hyvä, joo, aiku hieno, hyvä. Kiva. Ja kuka tämän metelin kuuleekaan, jos se tarkkakorvainen? Susi! Kuka? Sinä! Minä? Susi! Nämä mitä Japanin susia, nämä on Suomen susia oikeita. Komea kuin mikä, niin kuin näette. Hän on kova matkustelee, niin kuin sudet, kulkee ympäri lääniä ja laajemmallakin. Hänet tuntee kaikki, hän tuntee kaikki. Juonityyppi, tarvittaessa susi on lammasten vaatteissa, ja vaikka on susi, niin hänellä on useasti ketuhäntä kainalossa. Ja näillä kriteereillä voisi olla jopa kunnallispoliitikko ihmisten puolella tai jopa entinen kansanedustaja. Sitten, who knows. Joo. Nyt tapahtuu sillä lailla, että tässä tapahtuu hirveä kohta. Susi tuppasi siihen tähän näin, kukat lähemmäksi toisiaan siinä. Honko kolista toisesta käestä ja kolisena. Neito tulee tähän vähän enemmän framille siinä. Noin. Nyt tapahtuu semmoinen, että sitten siellä vapaaehtoisesti voi niitä lintuja ääniä tulla, että se tuntuu elävällä noin. Ja sitten honka kolauttaa ja siellä kukkuu tulee. Se alkaa elää se. Joo, sä saat ulvoa. Joo, ja nyt tapahtuu tämä niinku tämän näytelmän semmoinen dramaattisin hetki, jolloin suden katse kohtaa neidon ja neidon katse kohtaa suden. Maailma pysähtyy. Tai ainakin Kauhajoki, mutta se on niiden mielestä melkein sama asia. Ja silloin susi näyttää hampaita, näyttää kynsiä. No näytä hampaita ja kynsiä. No rupeahan sitä tulee. Hän raapii oikealla takatassulla sammolta ja murisee. Neito säikähtää, hyppää
kiven päälle, siihen niin kuin noin joo, noin. Ja helmat hampaassa rupeaa huutamaan iik, iik, apua, apua, iik, iik. Iik, iik, apua, apua, iik, iik. Joo, helmat hampaissa. Ja silloin mikä onkaan tuuri, että metsästäjä tulee paikalle. Ja se on kerta kaikkiaan hieno homma. Kolista välillä sitä honkaa, niin ei tule aika pitkästi. Ja tulee metsästäjä, tulee paikalle. Hän saapuu melkoisen uudella Nissanilla, jonka hän on sieltä Tervajoelta. Rintajopista. Niin, Tervajoen myymälästä. Ja se on jännä, että kun nyt tämmöinen semanttinen, sanojen merkitysopillinen jakso, kun tämä tarkoitus on myös aina tämmöisellä näytelmä niin kuin myös valistaa. Niin silloin kun tuolla Pohjanmaalla joku firma leviää, niin se on vaan niin kuin tämä rintajouppi. Tai sitten tuo Karjo, siis tämä auto, mikä siis Kauhajoella. Kuka sanoo nyt? IHK. Niin. Isojoen konehalli. Niin, kyllä. Se oli nimeltään Isojoen konehalli, semmoinen pikkuinen ladonpätkä, niin konehalli, ja siitä se on levinnyt sitten ympäri Suomea. Pohjanmaalla kun leviää firma, niin se on ton näköistä. Täällä Savossa kun leviää, niin se on ihan kuin polkupyörä levisi tai joku se evät levisi tai se levisi käsi. Et se on vähän, siinä on taas ero, että millä lailla leviää. Saako susi laskea jo tassutalla? No joo, anna huiluttaa välillä. Ja ääniä saa tulla. Joo, hyvä, joo. Tässä tulee sitten taas sellainen pieni pätkä siitä, että kun tämän pitäisi niin yhtääkään tuoda tätä pohjalaisuutta ja levittää tätä kulttuuria ja kertoa muille, kun tämä keikkoahan lähtee pukkaa ympäri Suomea, vaikka ulkomaille. Niin tämä on ostanut tämä metsästäjä, hänen nime on muuten Jaakko kirkon kirjoissa. Mutta Pohjanmaalla se on Jaakko, niin on. 3 O:lla. Joo, kyllä, se on tarkkaa. Ei Pirkanmaallakaan mitään sellaista Oikotie-nimistä välitysliike, siellä on Oikotie. Se on pitää olla se aspiraatti, loppuhenkonen. Eikö se ole aspiraatti? On, joo, loppuhenkonen. Niin se pitää olla just kohdalla, koska se antaa sitä syvyyttä siihen. No. Metsästäjä on ostanut helvetinmoiseen ylihintaa rintajoupilta tai Nissaninsa. Ja se johtuu siitä, että kun Pohjanmaalla tiedetään, että pohjalaiset ei nauvu valita eikä tingi, niin kauppiaat lyö hinnat niin tappiin kuin ikinä olla ja voi. Ei pidä paikkaa. Ja kyllä se pitää paikkaa. Ja silloin syntyy liikevaihtoa, liikevoittoa ja tuo maakunta kasvaa. No täällä Savossa eletään ihan niin kuin läpivuotista Black Fridaya. Tingitään alennusmyynnissä ja tingitään kirpputorilla. Niin ei synny liikevaihtoa eikä synny paljon voittoa ja jälki näkyy. Niin tässä esimerkiksi Seinäjoki, mistä se menee näin? Ja Mikkeli menee vähän niin kuin näin. No ei mene. Ja 60-luvulla ne oli niin kuin vähän niin kuin näin. Että siinä niin kuin on näitä eroavaisuuksia tässä yrittäjyydessä ja toiminnassa. Niin mä oon kuullut, en ole varma. No nyt. Tiukka paikka, metsästäjä nappaa. Hirveän vaikea muuten upottaa tyylikkäästi, hienotunteisesti mainoksia tämmöiseen huippunäytelmään. Metsästäjä nappaa Sakon TRG huippukiväärin, jossa on Swarovskin 20 kertaa suurentava kiikari päällä. Kuva ja Kimmo näyttää, hän on monikertainen Suomen mestari ammunnassa, niin ei hyvä. Ja sen jälkeen, ja hän tähtää huolellisesti sutta. Ja sitten huolellinen tähtäys, rauhallinen puristus. Ei saa nykäistä, menee yli. Rauhallinen puristus. Ja silloin TRG:n piipusta lähtee kuolema kulkemaan kilometrin sekunnissa kohti suden rintaa. Tämä on muuten Lapua Magnum 338, tämä kaliberi. Niin vaikea laittaa näitä mainoksia silleen fiksusti, ettei ne kuulosta liian. Mutta helvetinmoiset laskut sinne on saatu lähdä. Iskeytyy suden rintaan ja susi, ota tuolin, niin jaksat kuolla. Susi menettää siinä henkensä. Nyt jo. Joo, se on siinä.
Ja susi kerkee huutamaan, että voi ei, se on myöhäistä. Ei sudet apua pyydä, eikä pohjalaiset sudet varsinkin. En mä oo. Kyllä. Niin se, että hän kerkee huutamaan, että jestas sentää, minkä karhun palveluksen teet. Siis sudelle karhun palveluksen. Huuda. Jestas sentään. Minkä karhun palveluksen teet? Joo. Ja silloin lähtee metsästä ja katsomaan, että onko susi kuollut. Menee vähällä, varmistelee. Apua. Metsästäjä huomaa, että neito kirkuu siellä hädissänsä ja lähtee katsomaan, että kuinka hänellä on asiat. No sen näkee, nyt tässä on jännä tilanne, kun kaikissa näytelmissä pitää olla erilaisia aspekteja. Niin kuin tuo ennen oli, että semmoinen näytelmä, niin Shakespeare perusrunko on se, että siellä on jumalaisuutta, kuninkaallisuutta, seksiä ja mystiikkaa. Niin se toteutuu, kun sanotaan, että Herra Jumala, kuningatar on raskaana ja kuningas on ollut 2 vuotta metsäreissulla. Et siinä on niin kuin ne kaikki elementit jo siinä tavallaan niin kuin koossa. Tässä tapauksessa niin sen näkee sokea Arttukin, että neito on ilman pikkuhousuja ja helmät hampaissa. Ja se huutaa sieltä jo kaukaa, että laita nyt tyttö helmät alas, tämä on perheohjelma. Ja tämä, siis Pohjanmaalla on tapana, että ei naiset kesällä ole käyttänyt mitään pikkuhousuja. Ja kuumaveriset on pärjännyt talvetkin ilman. Eikö olekin näin, Pohjanmaan naiset? Niin, kun siellä nyökkii kaikki Pohjanmaan. Kyllä ne Pohjanmaan naiset tietää tämän. Joo, ja nyt tapahtuu sillä lailla, että tuuppas tälle puolelle tähän, että yleisö näkee teidät hienosti, että näin, siinä. Ai sinä ihana metsästäjä, minkä teit? Ihana metsästäjä, minkä teit. Ääntä enemmän, ei kuulu. Ai sinä ihana metsästäjä, minkä teit. Metsästäjä, nyt tulee semmoinen niin vaativa roolisuoritus, että voi uskoa, kun pohjalainen yrittää olla vaatimaton. Kun muualla Suomessa, no mitäs tästä nyt anna olla ja tuurilla satuin paikalle, niin täällä pohjalainen mies niin sanoi, että ota ryhtiä vähän. Ota vähän. Se on tällaista, kun meiltä lähdetään. Annas tulla. Se on tällaista, kun meiltä lähdetään. Niin, pohjalainen vaatimattomuus oikein purskahteli siinä. Nyt neito, että ai, kun sinä pelastit minut. Ai, kun sinä pelasit minut. Nyt minä annan sinulle. Nyt minä annan sinulle. Huuda kovempaa. Nyt minä annan sinulle. Ihan mitä haluat. Ihan mitä haluat. No, kun kerran valittamahan pääsee. No kun kerran valittamahan pääsee. Niin taidan ottaa tuon. Se on polkupyörä. Taidan ottaa tuon sun polkupyörä. Näytelmä päättyy tähän. Esirippu sulkeutuu. Näyttelijät menee riviin esiripun taakse. Kaikki näyttelijät. Pyryharakka jäi vähälle. Vetää se kerran siitä. Mutta sulla oli tärkeä rooli. Käytä riviin sinne esiripun taakse. Noin käsi kädessä näyttelijät seisoo. Esirippu aukeaa. Taputuksia, vihellyksiä, kumarruksia. Tömistetään ja taputetaan. Esirippu sulkeutuu. Koskas palakki. Metsästäjä ja neito jäävät sinne. Muut näyttelijät lähtevät kylän kuppilaan juomaan olutta ja kehumaan itseään. Niin kuin näyttelijät aina tekevät näytöksen, jopa harjoitusten jälkeen. Hyvinä aikoina. No niin, esirippu on vielä siinä. Joo, hyvä. Esirippu aukeaa. Sieltä metsästäjä ja neito kumartavat. Heille taputetaan ja huudetaan. Paavo, bravo. Tuolla oli ollut Väyrysen Paavo oli ollut tuolla Veronassa oopperassa, niin kun ne siellä rupesi Bravo, niin seksi on eukolle, tuntee mun täälläkin tuntevan. Paavo oli siellä. No niin, ja kumarruksia vielä, noin. Ja neito vilkuttaa ei, väärin. Sillä lailla niin kuin kuninkaalliset naiset parvekkeelta, kun ne on rennoimmillaan. Näin. Ja metsästäjä huiskii hattua. Se on Itävallan Tirolista tilannut ja on herättänyt jo metsästyskavereissa ansaittua kateutta. Se kateus on niin hieno juttu, että sitä ei tule muualta ilmaisesti. Se pitää aina itse ansaita.
Kiitos näyttelijät. Kiitos yleisö. Ja kiitoksia Kimmo, joka on kuvannut tämän kaiken. Tämän nimi tulee olemaan... Tämä tulee olemaan Kauhajoki-musikaali. Kiitoksia. Oli kyllä niin tyylikäs hattu, että tämä voisi pitää vaikka palkkiona.